Hallitseeko armo sinua? Tämä on tärkeä kysymys kaikille kristityille. Jos armo ei hallitse sinua, joko synti tai oma vanhurskaus hallitsee sinua. Kumpikaan näistä ei anna sinulle elämää taikka vapautta. Vain armo tekee niin. Vieläpä yltäkylläisesti. Kun armo hallitsee sinua, kaikki on hyvin. Roomalaiskirjeen 5. luvusta. Niin kuin synti on hallinnut ja vienyt kuolemaan, niin on armo hallitseva ja johtava ikuiseen elämään, koska Herramme Jeesus Kristus on lahjoittanut meille vanhurskauden. Jeesus kutsuu meitä vapauteen, epäitsekkääseen elämään. Silloin emme elä enää me, vaan Kristus meissä. Tämä vaatii jatkuvaa antautumista. Joka aamu meissä käydään taistelua. Annatko armon hallita sinua vai sorrutko oma vanhurskauteen armon ansaitsemiseen? Vai kutsuuko helppo elämä sinua armon väärinkäyttämiseen? Roomalaiskirjeen 12. luku kehottaa. Antakaa koko elämänne pyhäksi ja eläväksi Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Vain kun armo hallitsee sinua, pystyt elämään todellisessa vapaudessa. Meidän ei tule antautua synnille tai suorittaa uskoa ilman Jeesusta. Sen sijaan meitä kutsutaan elämään Jeesuksen kanssa armon hallitessa meitä. Silloin Jumala muuttaa meitä ja me voimme levätä hänen armossaan. Efesolaiskirjeen 3. sanoo näin. Näin Kristus asuu teidän sydämissänne, kun te uskotte, ja rakkaus on elämänne perustus ja kasvupohja. Voi mikä riemu on nauttia Jumalasta sen sijaan, että jatkaisimme väkisin yrittämistä. Uskonnollisessa suorittamisessa ei ole minkäänlaista vapautta, mutta Jeesuksessa löydämme rajattoman vapauden, joten tee joka aamu päätös antaa armon hallita sinua sinä päivänä. Se on lahja sekä sinulle että niille ihmisille, jotka näkevät sinun säteilevän, heijastavan Kristuksen rakkautta maailmaan. Rakas ystäväni, en tiedä mitään parempaa kuin armon hallitsema elämä. Armo antaa meille sitä, mitä tarvitsemme, mutta ei sitä, mitä luulemme tarvitsevamme. Antautuminen Jumalalle voi tuntua pelottavalta, mutta antautumisesta alkaa uusi elämä, ihan joka aamu. Armossa eläminen on iloista ja ihanaa, usko pois. Oma vanhurskaus alkaa haisemaan todella nopeasti ja jos luulemme, että armon väärinkäyttäminen poistaisi synnin seuraukset elämästämme, olemme todella hakoteillä. Etsi Jeesusta, niin löydät ilon ja onnen. Antaudu Jumalalle ja anna armon hallita elämäsi, ja rauha laskeutuu sydämellesi. Sitä sinulle toivon, ystäväni. Se on parasta, mitä maan päällä on.